Kaikki muutos on positiivista. Se P on Se ei ole kuin yksi vaihtoehto. No. Otetaan syksy, että maat jäätyy ja haetaan sitten. Tai poltetaan. Niin, Minä Luisa nousi yhtäkkiä, että jos mä kestän kuormaajan polttaa pois. Tai ajetaan suohon ja sanotaan, että se varastettiin. Niin se tulee kyllä. Ei ne löyä täältä. Mulla on sua vastaan nyt todistusaineesta. Oi helvetti. Tappakaa tuo mies. Nyt pitäis lähteä. Se kato, kun mä oon tuohon korkealle kattoo, maalla on iso ruksi ja lippu pystyy kyllä äkkiä. Oho, nyt kuuluu. Jotain rutiinaa. Mikä rutiina se oli?